una cosa. A me non è vero. La bella cosa, me è vero. Ma da cui è la bella? Yksi kerrallaan nyt vaan. Jää siihen tolpalle. Timi, jää siihen tolpalle jo. Mä tuun tästä viitos edestä. Siitä saa sitä kujaa. Tässä on. Mitä vaan? Mitä tulee? Voi asettua. Mikka kävi. Onks valo, Timi? Ei. Mä menen porottaa kujalla pitää. Не было на последний, да.